Tervehdys vaan kaikille jälleen ja nyt olisi taas aika jatkaa tätä matsdaa ja tosiaan tällä kertaa, niin kuin otsikosta näkyy, niin aiheena olisi tämän laturin korjaus tuolta. Eli tässä on tosiaan aiemmin katsottu, että laturi ei ollenkaan lataa ja tosiaan sieltä saattaa olla hiilet loppu, että mä oon hiilet jo tähän valmiiksi hommannut, että luultavasti päästään niillä. Ja tosiaan täällä niin mulla on nyt tämä yleismittari tässä kiinni. Ja niin kuin näkyy, niin se on siellä nyt 12,7. Ja tosiaan lyödään auto käyntiin ja katsotaan, että mitä tämä mittari alkaa sen jälkeen näyttämään. Eli tosiaan, niin kuin näkyy, niin ei tosiaan lähtenyt toi laturi lataamaan tossa vähän kuin antoi sille kaasua. Ja tosiaan, täältä nyt sitten pitäisi lähteä tätä laturia irrottelemaan. Se sijaitsee tuolla noin. Ja sinne sitten vaihtaa hiilet ja sitten tämä laturin remmi täältä myös, niin sekin ottaa irti ja käydä hakemassa uusi. Mutta eiköhän aloiteta saman tien irrottamaan tätä laturia. Joo, eli tässä on nyt tämä remmi. Ja tosiaan aivan perstunut. Tällainen pitääkö lähteä hommaamaan kans uusi. Tällaista en ole vielä hommannut, kun en tiedä, että minkä pituinen pitää hommata. Mutta tosiaan nyt sitten täältä tietää, kun tämän tästä mittaa, niin mennään hakemaan tämmönen saman tien uusi, niin saa sitten laittaa korjatun laturin uuden remmin kanssa tilalle. No niin, eli näin lähti laturi irti ja remmi lähti irti ja tosiaan uusi tämmönen remmi pitää sitten käydä vielä hakemassa. Ja tosiaan oli todella helposti tää laturikin, ei ollut kuin yläpäässä tämmönen yksi lyhyt pultti ja sitten tämmönen pidempi tuolla alla ja sitten yksi johto oli tuollaisella ruuvilla kiinni. Mutta tosiaan laturi lähti sieltä irti, se oli helppo homma. Ja nyt tosiaan pitäisi alkaa purkamaan sitä laturia ja vaihtaa sinne ne hiilet sitten. Okei, eli tässä on nyt sitten tämä laturi irrotettuna. Ja tosiaan katoin tässä jo valmiiksi, niin se näyttää olevan tosiaan kiinni pelkästään tästä näin muutamalla ruuvilla tästä näin, että 8 mm saa lähteä aukomaan näitä ja sen jälkeen tämän laturin pitäisi aueta. Ja mulla on tässä sitten nämä hiilet tänne ja sitten aletaan purkamaan pikkusen enemmän sitä ja vaihdetaan nämä hiilet sinne laturin sisälle. Ja sen jälkeen sitten se olisi vaan yksinkertaisesti kasaus ja takaisin tonne autoon kiinni ja sitten uutta remmiä sinne ja kokeilla käyntiin ja katsoa, että lataako. Joo, eli tässä tosiaan otin nyt tämän laturin palasiksi ja tosiaan täältä vaikuttaa kuuluvan aika ikävää ääntä myös täältä laturin laakerista. Se toivottavasti tonne kameraankin nyt välittyy, mutta tosiaan aika ikävän kuuloinen rahina täältä kuuluu, että sellainenkin olisi tänne varmaan tarpeellista vaihtaa, mutta sellaista nyt ei tässä vaiheessa heti oo. Mutta eiköhän katsotaan nyt noitten hiilien kunto. Okei, eli nyt mä sain tämän laturin tästä purettua. Ja tosiaan täällä on vanhat hiilet. Siinä on uudet. Nää olisi tänne tarkoitus nyt ihan kohta vaihtaa. Ja niin kuin näkyy, niin laturin vika on selvästi ollutkin näissä hiilissä, että ne on aivan loppu.
tästä ottaa tuon uuden hiilen tuohon vertailun vuoksi viereen, niin onhan ne kulunut. Ja sitten täältä löytyy myös toinen korjauskohde, mutta nyt mä en sitä ala korjaamaan. Eli tosiaan tämä laakeri pitää todella ikävää ääntä, että toivottavasti nyt kuuluu tähän kameraan sitten. Eli niin kuin kuuluu, niin se rahisee tosiaan todella ikävästi tuo laakeri tuolla, mutta mulle ei tosiaan sinne ole nyt uutta laakeria, joten mä en ala sitä vaihtamaan, että se tulee sitten seuraavan laturin huollon yhteydessä, kun tätä joskus tulevaisuudessa korjaa. Ja tosiaan nämä hiilet oli silleen täällä kiinni, että ne oli tuolla ihan pienestä aukosta, ne tulee tänne näin, ja nämä jouset painaa niitä hiiliä täältä näin sitten, kun tämä aksila tuloo tästä. Ja tosiaan ne oli täältä vaan ihan tinattu tuohon kiinni. Ja sitten kun näitä pistetään takaisin kiinni, niin näissä on nämä pienet reijät näissä hiilissä. Ja sitten ne lukitaan täältä laturin peräpäästä jollakin tapilla kiinni, että sitten ne pysyy oikeassa kohtaa eikä tule tämän aksilan eteen, kun se laturi kasataan. Mutta nyt sitten saisi täältä ruveta näitä asettelemaan paikoilleen. Ja sen jälkeen sitten tinata tuonne johdot kiinni. Ja sitten sen jälkeen alkaa vaan ruuvailemaan ruuveja kiinni ja kasaamaan laturia ja sitten laittaa takaisin autoon kiinni. Eli tosiaan mä sain nyt nämä hiilet tänne pujotettua ja ne täällä liikkuu nyt näin, että tuolla on se jousi sisällä ja uudet hiilet on siellä paikallaan. Ja sitten täällä on nämä langat, ne tulee täältä päistä kiinni, ne pitäisi noihin pieniin harmaisiin klipareisiin nyt tinata kiinni ja sen jälkeen, kun on saatu nämä hiilet tänne tinattua kiinni, niin sen jälkeen sitten saisi tätä laturia alkaa muuten kasaamaan ja sen jälkeen sitten pistää kiinni autoa. Okei, eli laturi on nyt kasassa ja sieltä on kaikki ruuvit on kiinni ja nyt tosiaan tämä meni ihan hyvin, tämä taktiikka, että pistettiin tuolta semmonen klemmarista tehty pieni stoppari, niin tää toimi erittäin hyvin, mä sen tuolta työnsi ja sai pidettyä hiiliä paikoillaan sen aikaa, että tämän ujutin tonne paikoilla ja pistin ruuvit kiinni. Mutta tosiaan laturi on nyt valmiina, niin eiköhän aleta kiinnittelemään tätä tonne autoon. Okei, eli nyt täällä on laturi täällä kiinni. Mä laitoin tänne taakse ja se on tosiaan sen verran löyhällä täällä, että mä saan sitä kädellä tässä vielä heiluteltua. Ja tosiaan mä kävin tänne ostamassa uuden laturiremmi. Se on tässä ja täällä on tää vanha. Ja vanhassa tosiaan se on aivan tälleen pärköntynyt, eli sillä ei tehdä enää mitään. Ja sitten otetaan täältä tämä uusi. Pujotetaan se tonne paikoilleen. Noin, eli nyt on laturi paikoillaan ja hihna on täällä paikoillaan. Eli mä alan nyt sitten kiristämään tätä laturia aivan viimeisiä ruuveja. Ja sen jälkeen sitten saadaan lyödä auto käyntiin ja katsoa, että mitenkäs tämä laturin korjaus nyt meni. Okei, eli nyt alkaa olemaan kaikki valmista. Laturi on täällä näin kiinni. Ja mä pistin tänne uuden laturiremmin. Se on tuolla noin. Ja tosiaan nyt sitten mä pistän tohon vielä akun paikoille ja mittarin siihen ja sen jälkeen sitten kokeillaankin heti käyntiin, että
Alkaako Mazda lataamaan? Voi voi, kyllä tämä auto jaksaa koko ajan vastustaa lisää. Luulin jo, että olisi saatu kuntoon, mutta niin kuin näkyi tuossa mittauksessa, niin latausjännite oli aivan suuri, niin taitaa olla nyt niin, että tuolta laturista jännitteen säädin sitten hajalla loppujen lopuksi. Se alkoi lataamaan, aiemmin se ei ladannut mitään, se alkoi lataamaan, mutta nyt se lataa aivan liian paljon, tai sitten tyhjäkäynnillä aivan liian vähän. Ja tosiaan, taitaa nyt olla sellainen homma, että mun pitää tänne ostaa kokonaan joku uusi käytetty laturi. Mun pitää vähän katsella hintoja, mutta taitaa olla niin, että jos mä tonne vielä jännitteen säätimen ostan ja sen vaihdan, niin tulee halvemmaksi se, että mä ostan tänne kokonaan toimivan käytetyn laturin. Noi hiilet ei tosin maksanut kuin semmonen 3 euroa, mutta jännitteen säädin se jo lähenee siellä sitten melkein 3-40 hintaa, eli pitää vähän katsella näitä käytettyjä latureita. Mutta tuli nyt tämmönen hiilienvaihtovideo tähän näin väliin. Eli tosiaan yritetään päästä tässä eteenpäin ja se olisi sitten seuraavaan kertaan. Pistosaha.